Tuosta niin hienosti alkoi. Joo. Eli minä olen Happo. Ei ku... En ole Happo. Olen Dag. Ja samalla myös Jerkku. Ja teen taas... Tai teen tämmösen kautta. No niin, kuoli. On huono. On tyhmä. Hyökkään kimpuissa, kun tulee silleen. Uää! Älkää ampuko. Kuka siellä on? Ui. Tai kyllä joku on hauska se tämmösen hehe. Ja Nice. Tosta noin. Eikä. No aivan. En mä oikeesti. Tiedä kun kyksinee. Ärsyttääkö? Miltä nyt tuntuu? Just niin. Joo. Hei vitsi kun. Mene pois. No ei mitään. Toi. Yes. Ei. Yksi tappo. Onko mulla on 9 tappoa? 9? Mitä? Sinä? Et muuta tapaamaan. Heh. Hellis. Aivan, ei oikeesti. Kuka sillä sinä? Sinä senkin tommoinen hassu mies. Ui, säikä hei oikein. Cannot die. Vähän tossa näkee mun sihti. Jos mä katon tohon tolppa osuu ees mä oslen. Kyllä mulla on 2 osua. Ehkä. 2 100. Näykääpä tässä. Ei kun se oli oma. Hyvä. Mitä supertynnyreitä nää on? Ui. Puukata. Seuraava. Melkein. Joo, mutta tää oli